isästä ja äidistä ja minusta, eli nuoresta minusta kouluaikana. Kun isä vei meidät sapuun kansanparantajan kotiin, hierojen kotiin, kiropraktikon, naprapatin luo, selvän näkijän luo, niin mä kerron semmoisen videon tässä pihkosta, kun mä nyt pari videota esitelmöön saarnasin tätä tarinaa, niin tämä on nyt eräs jatko sitten siihen, mihin se mahtaa päättyä, mutta niin tämmönen hieroja mies, kun hevosia hoitaa, sairaat hevosia hieroo, ja hänen vaimo on ollut selvännäkijä, niin tämä on niin kuin kansanparantajan pariskunta Mäntyharjulla ollut, ja he asuu junavaunussa ja metsässä Viitostien, Mikkeli Viitostien, Heinola Viitostien varrella, ja mun isä oli sitten tämmöisen löytänyt Yle Radiosta, joka oli töissä toimittaja, ottanut haastatteluun tämmöisen selvännäkijän, joka silloin on ollut 80-lukua, 1980-lukua, ja äiti on nyt sitten käynyt tämmöisellä silloin monta käsittelyhieroja luona, ja mä oon käynyt nuorena sitten tämän kansanparantajan luona, ja puhelimesta on neuvonut perhettä, tää selvännäkijä. Niin tää on niinku kauhea aivopesu nyt sitten ollut, ja tää hänen vaimo on ollut hierojan selvännäkijä vaimo, tämmönen vanha nainen Savossa Mäntyharjuseudulla, niin jopa uppoi ja sitten meille uskotteli 80-luvulla, ja mä olin ihan koulu tuolla yläasteella lukiossa sen ikäinen. Ja tämä otti vastaan tätä hieroja niin junavaunussa, ja lopulta se korjasi sitten siinä pihalla, oli tommonen vanha oma kotitalo, niin hän pääsi siihen korjaa sitä, niin isä lahjoitti sille meidän yrityksestä puutavarat sitten, rakennuspuutavarat, jotka Lapista Vapon sahalta isän yritys on ostanut myytäväksi valikossa tässä Etelä-Suomessa. Että on yrittäjiä mun äiti ja isä ollut, niin antoi täällä kansanparantajan puutavarat, ja mäkin ajoin sitten aikuisena kuorma-autolla kerran tätä Vapon paneelia tai puuta, että se saa rakentaa omaa kotitalon. Että me uskottiin meidän perheet tämmöisen humpukkiin huijariin, kun selvän näki. Ja Suomeen, niin
kirpikollasi me nähtiin, tai mä ainakin takapenkillä näin sen. Varuskunta sairaala ja Helsingin.